suomen kielen ilmauksia. Kuvannolliset sanat, ihmisten nimityksiä. Näitä käytetään yleisesti puhekielessä. Oletko kuullut jonkun näistä? Kuumakalle. Kuumakalle. Kuumakalle on kuumapäinen ihminen, joka helposti suuttuu ja menettää malttinsa. Joonas on kuumakalle. Kun hän suuttuu, hän huutaa ja karjuu. Hellapoliisi. Hellapoliisi. Hellapoliisi on nainen, se on nimitys vaimolle. Täytyy viedä hellapoliisille kukkia ja suklaata, koska meillä on tänään hääpäivä.